Mä vihaan meidän puvismatkaa. Niin mäkin. Äitikö olisi parempi? Tai ei olisikaan. Älä sano Iiristä enää äidiksi. Se oli vahinko. Enkä mä edes haluaisi, että se olisi meidän Maikka. Iiris voisi lähteä takas Pariisiin. Ja mahdollisimman nopeasti. Sähän näytät iloiselta. No, on syytäkin pitkästä aikaa. Saako kysyä miksi? Näyttää siltä, että mulla on mahdollisuus saada kaksosten yhteishuoltajuus. Mä oon just menossa kertomaan Paulalle. Sehän on hyvä. Sun kannalta. Ajattelet sä nyt Panua? Siis meidän keskinäiset riidat ei saa vaikuttaa lasten elämään millään tavalla. Mä olen samaa mieltä. Hyvä, että vaikeista tilanteista huolimatta sä pystyt ajattelemaan lasten etua. Miksi tää on tässä? Mä en halua pitää tätä mun huoneessa. No se onkin tosi ruma. Niin on. Mä vien tän varmaan kohta kellariin. Entä jos äiti tai siis Iiris haluaa sen itselleen? No en mä ainakaan aja kysy siltä. Mun postat on voi heittää vaikka menemään. Hyvä idea. No onhan ne hämillä ja vihaisia, mutta mä uskon, että aika parantaa haavat. Ja äidin hellä huoma. Mitä te täällä oikein riehutte? Miksi tää taulu putosi äsken kadulle? Se melkein osui muhun. No oli tarkoituskin. Ymmärrätkö sä, Aino, että siinä olisi voinut käydä tosi pahasti? Ymmärrän. Sampo, miksi sä näet tapahtua tämmöistä? Miksi itse tehtäille perättömiä puheita ja rikosilmoituksia? Taasko sä oot täällä? Aino heitti tän taulun äsken kadulle. Ehkä siihen oli joku ihan hyvä syy. Mihin? Että lapsi heittää tavaroita äitinsä päälle. Sä et ole kovin toivottu vieras tässä osoitteessa. Kyllä mä olen sen jo ymmärtänyt. Mutta Panu, sitä mä en ymmärrä, että sä laitat lapset välikäteen aikuisten riidoissa. Älä huoli. Huomisessa oikeudenkäynnissä se tuomari hoitaa asiat niin, että me saadaan meidän tahto läpi. Ketkä me? Minä ja lapset. Mä saan yksinhuoltajuuden. Valitettavasti et. Sosiaaliviranomaiset on toista mieltä. Niinkö? Ne puoltaa yhteishuoltajuutta ja mun säännöllisiä tapaamisia.